Moikkasta moi! Mitäs toi nyt menikään? Taisin mitään sanoa. No kuitenkin ei tuollaista turhaa puhuta. Tänään pelataan Most Wantedtia niin kuin näette tuolla. Ja siis näkyyks mun pää? Hyvä. Mutta siis tällainen siisti auto. Te puhutte. Joo. Niau. No niin. Onko sulla taas kuvas? Lamborghini. Vaihdetaan auto. Mennään nyt tällä. Elikkä tää on tällainen sekoilupeli. Voitais tehdä tehtäviä. Voitais tehdä tällainen pelin kuin Burnout Paradise. Emeli? Joo. Voitais siitä. Ei nyt jaksa kertoa itsestä. Me ollaan nyt 5000 videoa kerrottu. Ja kaikki on mennyt jotenkin feiliksi. Yhdessä. No ei mitään. Joo. Ei teidän tarvitse kuunnella meidän videofeilejä. Niin. Mut siis kuvaruutu ollaan hyvä hankkimassa, mutta ei nyt taas puhuta koko ajan, että joo, South Parkia on tulossa. Sitä on kyllä oikeasti tulossa. Tuolta. Se tuolta kuvaa. Hyrsuit. Niin vois ostaa ton Burnout Paradisein itekin. Se on ihan hyvä peli. Tänne. Bam. Mä oon siis hyvät driftaa kaikissa peleissä. Niin minäkin. Jonkun verran toi on mua parempi. Oi! Siisti väri täällä. Customitetaan tätä. Tires, Nitros, Classic Body. Tässä ei voi vaihtaa näköjään väriä. Joo, älkää kiinnostuu näistä äänestä. Säkin voisit kuvaa. Tai siis puhua. Juu. Tää on tällaista normaalia. Kaikkea normaalia. Kaikki on normaalia. Kaikkea normaalia. Moi. Joo, me ei keksitä mitään puhuttavaa. Juu. Tämä on tällainen, missä ei kauheasti tehdä mitään. Vaan kun ajetaan. Ai velkama. Älkää kiinnostuko. Tämä on... Me riahutaan tässä jonkun verran. Mitä driftaa? Mistä tässä driftattiin? En mä tiedä. X. No tietenkin se oli X. Mä oon koko ajan painanut A:ta. Tai B:tä. Mä luulin, että A:sta. Mä luulin eka, että B:stä, sitten mä luulin, että A:sta, sitten se on X. Ei, mä en halua, että mua bustataan. Boosted. Terve! Mitä urpot? Tehdään video. Mitä? Tehdään video. Mitä? Me tehdään video. Ai jaa. Juu, älkää välittäkö tuostakaan. Täällä vaan on. Niin. Ui, tuo on toi hyvä paikka, missä mä aina
ollut melkein omassa seivissäni. Elikkä minullakin on tämä peli PS Vita. Nyy! Miksikö mä edes hankin, se on ihan kaupea. Mä annoin sen lainaksi, mutta halusin nyt takas ja nykyään taas silleen pelata. Wow. No, perusta tällaista Santun tyyliä. niin ralliakin ajetaan ehkä joskus aina näissä videoissa. Jos tuolla olisi mitään hyvää rallipelejä. On mulla jotain. Mitäs sä oot latailu? Mä oon yrittänyt sitä, että me päästään Garden Warfareen. Olisiko mitään uutta autoa? Eikä tietenkään. Mä puhun varmaan liian hiljaa. Noin. Joo, eikä musta vaan nyt gameplaytä siis. Sanottiin jo varmaan alussa. Elikkä me tehdään tästä. Kun kaikki on puhuttu. Joo. Tää video voisi nyt loppua tästä ja silleen Missä mä just äsken olin? jossain. Elikkä moikka moi! Moi.